Eli ollaan täällä marjaosaamiskeskuksen koetilalla, marjanviljelyn koetilalla Suonenjoella. Ja tässä huoneessa meillä on jatkuvasatoista mansikkaa ja tämmöisillä uusilla siirtopöydillä. Tavoitteena tässä on, että saadaan nostettua taimimäärää hehtaaria kohti riittävän suureksi, että tämmöinen kasvihuone- tai kausihuonetuotanto saataisiin paremmin kannattavaksi. Ja tässä meillä on nämä jatkuvasatosten mansikkalajikkeiden kokeet. Meillä on täällä Marvel ja Valor, jotka ovat kalifornialaisen Plant Science Inkin tuottamat lajikkeet. Taimimateriaali on tuotettu Espanjassa. Espanjalainen Vivaro El Pinar taimisto tuottaa taimet. Ja sitten kolmantena lajikkeena meillä on Riia. Norjalaista alkuperää oleva ja se on laukaalla mikrolisätyistä taimista tuotettu. Tässä oili poistaa rönsiä täältä jatkuvasatoisista lajikkeista ja se on sinällään tärkeää jatkuvasatoisten kohdalla, että saadaan tämä kasvi kukkimaan. Eli muuten tämä jatkaa vegetatiivista kasvua, mutta kun rönsyt poistetaan, niin se siirtyy tänne marjasadon tuottamisen puolelle. Jatkuvasatoisilla lajikkeilla pyritään siihen, että sama kasvusto pystyisi tuottamaan mahdollisimman pitkälle satoa, pitkän satokauden antamaan, että kun tällä hetkellä satokausi joudutaan jatkamaan eri aikaisilla istutuksilla ja erilaisilla lajikkeilla, niin samasta kasvustosta saisi sitten satoa pitempään. On tällä hetkellä tämmöinen ehkä jopa yleiseurooppalainen piirre marjatutkimuksissa, että halutaan siihen kohti jatkuvasatoisuutta.